Ei vittu. Ei vittu paikalla pää. Ja pää paikalle. Laitetaan nyt tuo kuntoon tuo kuosi tuolta. Hei, panna. Ei vittu. Ei vittu paikalla pää. Ja pää paikalle. Laitetaan nyt tuo kuntoon tuo kuosi tuolta. Hei, panna. Ei vittu. Ei vittu paikalla pää. Ja pää paikalle. Laitetaan nyt tuo kuntoon tuo kuosi tuolta. Hei, panna. Ei vittu. Ei vittu paikalla pää. Ja pää paikalle. Laitetaan nyt tuo kuntoon tuo kuosi tuolta. Hei, panna. Ei vittu. Ei vittu paikalla pää. Ja pää paikalle. Laitetaan nyt tuo kuntoon tuo kuosi tuolta. Hei, panna. Ei vittu. Ei vittu paikalla pää. Ja pää paikalle. Laitetaan nyt tuo kuntoon tuo kuosi tuolta. Hei, panna. Ei vittu. Ei vittu paikalla pää. Ja pää paikalle. Laitetaan nyt tuo kuntoon tuo kuosi tuolta. Hei, panna. Ei vittu. Ei vittu paikalla pää. Ja pää paikalle. Laitetaan nyt tuo kuntoon tuo kuosi tuolta. Hei, panna. Ei vittu. Ei vittu paikalla pää. Ja pää paikalle. Laitetaan nyt tuo kuntoon tuo kuosi tuolta. Hei, panna. Ei vittu. Ei vittu paikalla pää. Ja pää paikalle. Laitetaan nyt tuo kuntoon tuo kuosi tuolta. Hei, panna. Ei vittu. Ei vittu paikalla pää. Ja pää paikalle. Laitetaan nyt tuo kuntoon tuo kuosi tuolta. Hei, panna. Ei vittu. Ei vittu paikalla pää. Ja pää paikalle. Laitetaan nyt tuo kuntoon tuo kuosi tuolta. Hei, panna.